No niin, se oli sunnuntai taas ja kello tulee kohta 3 ja tässä vähän piirrettyä kattellaan ja tuossa on vähän pelailtu ja näin tämmöstä, että joo, että tässä olisi tyhjä paperi ja mä tästä nyt teen pienen demonstraatin, mutta tähän kirjoitetaan, eli työtön, se saa sen, joo, se oli joku ton verran. Sitten tuohon laitetaan vaikka kuntoutus, ja se on sitten, voiko tällä 9 eurolla, ei tää riitä mihinkään, tää on naurettava summa. Jos tähän laittaisi vielä ykkösen perään. Nyt näyttäisi ehkä paremmalta, kun tuo pistäisi tuon ykkönen tai se sulkuihin toi ykkönen. Ei tuolla 9 eurolla oikein persen nouse penkistä. Joo. Toi on ainakin mun mieli, mitä mä oon tiennyt, niin ei tuolla 9 eurolla oikein ei innosta. Ei oikein innosta. Joo. Ja kahvit on kohta tulossa. Ja on tulossa kahvia. Tämmöstä. Tästä taas on viikonloppu kohta ohi ja alkaa arkinen aherrus taas eikä mahda mitään. Viikonloput on niin saatanan lyhyitä vaan, että ne menee luikauksella ne viikonloput. Ei sille vaan voi mitään. Joo, ei tosta sitten, tosta sen enempää, tosta hommasta. Joo. Taas sitä kahvia ja tällaista sunnuntai-iltaa tässä vietellään ja näihin kahvin äänitunnelmiin täältä tähän.